pitäisikö tulla Anna vai pitäisikö tulla leventämään ja polkemaan jälkijälissä? Miten mennään? Hyvin mennään. Ranta näkyy. Katta puuhun! Katta puuhun kiinni kaiken. Ei tarvitse niin palveluita olla. Siinä on joku ylipaatsiita. Olisi tulle ajatella tänne. Mikä nyt tuohon mäkkiä? Niin. Kerran se oli semmoseen jumitettilaan, mikä on kesällä. Tämä on, että tämä on
Odotellaan, että vihreät. Mulla on yksi kukkapenkki on tehty niistä Karjalan kivistä. Oh, mutta se oli ensimmäinen kehitysversio. Niitä lämmitettiin ihan vaan ajamalla pystypakoputkien ympärillä niitä kiviä. Kaikki on ihan... Että siihen lähtee kiuvasta siihen pystypakoputkeen. Kun aina se kiuvas valaa minusta. Verkko vaan katon väliin. Niin, pientä kiviä. Ja kiviä täytten sen. Saat mennä sinä ajaa. Vapparissa vuoteroon. Tällä retkellä myös sitä V-keitintä lämmönvaihtimella joku lämmikäsi varraaja, mitä saa esilämmitellin V. Jeehä se kummalle verkki ostus. Ja jäähdysvesi kierrät siellä ja siinä eri vesiä. Kyllä näitä on mietitty. Ja paras mitä on nähty tähän mennessä saparilla, niin on ollut vohveliraapa. Se on ollut monella ihmisessä, että hetkinen, että maastoatomeja, että on vohveliraapa. Se on niin yksinäinen luku, jos viiennen kuitenkin. Aina voi se liittyä. Meillä ei yleensä kahvileipa kotona pysy. Isolla puolella ajaa, mitä se luulee? Totta, vähän sanoi. Mitä jäähommia tekemässä sen ladonkokämmin kohdalla? Saattaa olla. Muistelin siitä. Oksitus. Pah!
Mitä se on kykienet? Tuolla on nokkakämpiä kohta, niin siitä se menee tiesi. Tostahan ne on kyllä ajanut, tosta eksokki.
tässä. Jos ei tule nelikatonta ajamalla, niin pitää jonkun heittää uukkariin ja käydä repimistä pois. Tai sitten äänikkävä takamiin siinä vetämään. Oottele pieni hetki ennen kuin tuut tielle siellä. Henkilöauto tullaan vielä tässä linja-auton takaa. Tässä joskus on seinät tuossa, kun
tuohon.